Hei, vielä kerran lämpimästi tervetuloa Sulavalle ja Spookin Copilot Meetiin. Hei, sisään. Ja ihan super pitkästä aikaa ollaan nyt niinku live-tapahtumassa. Mehän ollaan joka kuukauden eka maanantai kello 15 sinnikkäästi istuttu linjoilla. Osa melkein joka kerta, osa harvemmin mukana. Mutta kiva, kun tulitte nyt paikan päälle. Mun nimi on Joki Sanonpätjä ja emännöin herra Kotolan kanssa yleisesti yhteisöä. Ja sitten meillä on päivän päätähtenä, ei voi enää sanoa lapsinero, koska on menossa armeijaan, mutta Miska. Hei. Ja ajatus oli tänään, että aloitetaan sillä, että päästetään Miska lavalle kertomaan kaikkea uutta ja hienoa Copilotista, mutta myöskin kaikkea semmoista, mitä tässä tällä hetkellä kannattaa tietää. Eli ensin semmoinen pieni briefi, vajaatunteroinen ehkä. Vähän. Joo, erittäin vajaatunteroinen. Sanotaan niin, että mä vedin sen setin tänään aamulla aikataulun paineessa noin 12 minuuttia. Se pystyy vetämään lyhyenä, mutta se voi vetää vähän pidempään. Joo. Ja vaikka se on tällainen esitysmuotoinen, niin otetaan kaikki ilo irti siitä, että ollaan tässä yhdessä livenä ja huudelkaa, puhukaa ääneen, keskeyttäkää, kysykää, kommentoikaa. Eli ei tarvitse nyt istua ja möllöttää hiljaa kuuntelemassa, koska miksi me oltaisiin tässä samassa tilassa nyt yhdessä, jos me vaan möllötettäisiin. Ja sen jälkeen, tai sinä aikana kun Miska puhuu, niin minä raahaan vähän herkkuja tuohon meidän aulaan. Niin pidetään pikku pränkki siinä, että ehtii napata syötävää. Jos on kauhean kova nälkä, niin saa toki Miskan puhuessakin käydä hakemassa naposteltavaa. Ja sen jälkeen jakaannutaan ehkä noin 3 eri ryhmään. Eli ne, jotka ei ole vielä konkreettisesti itse päässyt testailemaan Copilottia, niin pääsee Miskan kanssa tekemään sitä. Eli me luokkakoneilla on Copilot-tunnukset ja demo-matskuu ja pääsee konkreettisesti kokeilemaan ja käyttämään ja testaamaan ja tekemään mitä nyt sitten halutaan. Ja sitten jos olet jo sitä käyttänyt ja kiinnostaa se, että no mitä tästä saa irti, mitä muut on saanut tästä irti, jos on jotain hyviä ajatuksia itsellä, että hei mä huomasin, että tämä toimii, niin kakkosryhmä jakaa parhaita käyttötapauksia. Eli ihan vaan rupatellaan, käydään läpi sitä, että no mitäs olette huomannut nyt, kun olette jo käyttänyt, että mikä toimii, mikä ei. Ja kolmas porukka herra Kotolan kanssa katsoo Copilot Studio-asioita. Eli tsekataan vähän sitä, että no mitä sillä saa aika nopeastikin kasaan ja miten se toimii Copilot Studio. Eli nyt voi jo miettiä, että vähän mihin ryhmään haluaa itsensä sijoittaa. Ja joka ikisessä ryhmässä saa tietysti olla myöskin vaan silleen vähän niin kuin hangaroundina kuuntelemassa, että mitä hyvää täältä löytyy. Ryhmien välillä voi olla vaikea vaihdella kesken, mutta sitten kun ollaan hetken aikaa puuhasteltu niissä ryhmissä, niin tullaan sitten kaikki vielä yhteen ja katsotaan muutama hyvä nosto jokaisesta ryhmästä, että mitä me siellä havaittiin ja opittiin. Meillä ehkä on jotain swagia. Onko meillä swagia? Ei. Minulla on yksi äärimmäisen hieno tuore SharePoint Premium termosmuki, joka lähtee päivän parhaalle havainnolle tai kysymykselle sitten eteenpäin. Ja siinäpä se. Eli pyritään lopettelemaan ihan viimeistään jossain siinä 7 kantturoilla koko virallinen ohjelmaosuus tai kaikki nämä. Ja sitten tietysti jos joku haluaa lähteä vaikka oluselle tai muuta jatkaa, niin ilta on nuori siinä. Onko muuta sanottavaa? Ei muuta. Linjoilla olijat, jos ihmettelette, niin tämä on Camo Studiolla tehty webbikamera-ratkaisu hätäpäissään kännykkä, läppäri yhdessä. Joo, eli saimme videostriimisin mukaan. Joo, saatiin. Ja se onnistuuko näppäriä ihmisiä. Okei, mutta näillä puheilla niin minä rupean lemppaamaan ruokaa ja päästämme Miskan ääneen. Yes. Sitten mä taion kaikki näkyviin tänne ja vielä näkyviin linjoille. Mä löydän. Huomaatte, kuinka hyvin me ollaan näissä hybridijutuissa. Näin. Sitten Teams-puolella. Sitten katson, klikkeri toimii. No sehän toimii. Mä annan tälleen, tosiaan niin kuin sanoin, mä
Tämä on toinen kerta tänään, kun mä vedän tämän setin. Vedettiin tämä aamulla Microsoftilla. Silloin mukana on Kalle. Mä oon nyt häpeilemättä poistanut Kallen nimen ja Kallen kuvat sekä Kallen slaidit. Osittain, koska niitä ei saa näyttää, osittain sen takia, että tämä esitys oli ennen Kallen slideja 2 megaa ja nyt sit se oli 290 megaa, koska Microsoftin slaidikoneisto. Muuten jos olette ikinä saanut nähdä Microsoftin slideja, niin avatkaa se animaatiopaneeli. Nimittäin PowerPoint yleensä kaatuu siinä vaiheessa, koska ne tekee ne varmaan jollain toisella työkalulla, koska siellä on siis joku 300 animaatiota per slaidi. Ja ehkä sen takia on 300 megaa. Mutta vaikka mä oon Miska Kytö, täällä Sulavalla pyörin konsulttina ja kouluttajana, lisäksi myös Microsoft MVP:nä nykyään, puhun paljon tapahtumissa, yhteisö on kiva juttu, kirjoittelen myös omaa blogia, löytyy miskakyto.fi, ääntöstä on niin kivoja siellä. Ja mä sanotaan rehellisesti, että me päätettiin tämä setti pari viikkoa sitten, kuukausi sitten, kun meillä oli sellaista tietoa, että viime viikon maanantaina ja tiistaina tapahtuva M365-konferenssi pidetään, ja sitä oli hypätetty meille MVP:lle niin kuin 3 kuukautta, että siellä tulee sitten niin paljon kaikkea hienoa, mitä te olette nähneet, niin tulee vihdoinkin julkiseksi, että kannattaa katsoa sitä. Ja meidän Veskuhan oli innoissaan, kun se lähti sinne jopa paikan päälle, että meni koneeseen innoissaan, että kaikkea hienoa julkaistaan, ja sitten vihdoin kun pääsi Orlandoon asti, niin sitten sanottiin, että joo, sieltä joku veti jarrua, että ei kuulemma kerrota kauheasti mitään, eikä se kauheasti kerrottu mitään. Eli meillä on silti tosi paljon niin kuin uusia asioita, mitä nyt jo on tullut niin kuin Copilottiin viimeisen viikon, 2-3 viikon aikana, mitä varmaan niin kuin 80% ei ole edes huomannut, että sinne on tullut. Ja sitten, mitä uutta sinne on tulossa, vaikka ei nyt saatu jotain kauheata julkistuskavalkaadia viime viikolla sieltä. Koska voi sanoa, että sinne on tullut paljon kaikkea, mutta en sano sen enempää. No, jos me ajatellaan, mitä niin kuin viimeisen 2-3 viikon aikana on tullut, niin tämähän yleensäkin on tosi vaikea tehtävä tietää, että mitä kaikkea uutta Copilottiin tulee, koska no, nyt Mikki alkoi julkaisemaan kerran kuussa sellaisen blogipostauksen, missä on niin kuin What's New in Copilot tälle kuulle. Ja puolet niistä asioista, mitä siellä julkaistaan, on 2,5 kuukautta vanhoja, tai sitten sellaisia, että ne ei ole julkaistu vielä kenellekään. Se suomen kielen tuki julkaistiin silloin helmikuun postauksessa. Ja nyt jos katsotte ulos, niin no okei, saattaa kyllä miettiä, että on helmikuu. Mutta niitä muutoksia on niin vaikea seurata. Ne tapahtuu backkärillä yleensä siellä backendissä, ja sitten ei pääse niin kuin muulla kuin se, että itse kokeilet, niin huomaat muutoksen. Niin ehkä silleen, mitä mä oon nostanut tähän, että no se suomen kielen tuki on tietysti ollut se niin kuin suuri juttu, että se ei ainoastaan puhu suomea, vaan myös ymmärtää suomea. Mun mielestä ehkä se suurempi asia verrattuna siihen, että se kirjoittaa nyt suomea, on se, että se ottaa suomenkielistä materiaalia sisään mukisematta, milloin aikaisemmin sitä joutui vähän silleen niin kuin pakottamaan siihen. Jossain aikaisemmin saatiin Wordi kirjoittaa suomea sillä, että kun se kirjoitti 2 sanaa ja sitten veti liinat kiinni, että en ymmärrä tätä kieltä, niin lisäsi vaan promptin, että don't care about the language, ja sitten se kirjoitti täydellisesti suomeen hetken. Mutta nytten ei tarvitse enää vääntää, vaan se vaan toimii. Ihan suoraan jo niin kuin viikossa asiakkaiden kanssa huomattuja asioita. Outlookin Copilot, joka oli aikaisemmin periaatteessa suomenkielisessä organisaatiossa täysin käyttökelpoinen, koska se ei ota suomea millään tavalla sisään, eikä niin, vaan pelaa, niin yhtäkkiä siitä tuli yksi parhaimmista niin yön yli. Koska oho, mulla onkin kauhean kasa näitä sähköpostiketjuja, yksi klikkaus ja oho, tuossa on aika hyvä yhteenveto koko ketjusta. Tosi monilla asiakkailla on lähtenyt tosi kovaan käyttöön nopeasti, että tämä on ihan mahtava. Ja jopa ihmiset siirtyy uuteen Outlookiin, että uskottaa jäädä. Itse käytän pelkkää Outlookin web-versiota, joten näistä myös tapella. Se on tulossa sinne vanhankin Outlookiin jossain vaiheessa. Mä en muista sitä roadmapia ihan suoraan, että onko Summarize jo käytössä? Arttu varmaan tietää. Summarize on tosi, on Draftin käytössä ja
Sitten se sivupalkkichattikin tulee lisäksi. Niin, okei. Mutta kaikki tärkeimmät on käytössä jo Joo. siellä vanhassa Outlookissa. Ja ihan huomattu myös, että se Copilot-chatti, eli se entinen M365 chat, mikä se nimi nykyään onkaan, en edes muista, huomattavasti monipuolisemmin nyt, kun voi oikeasti pelata suomenkielisen materiaalin kanssa paljon enemmän ja saada niitä vastauksia suomeksi ilman, että se joutuu tekemään konekäännöstä siellä taustalla silleen, että kun pyydät, että käännä tämä vastaus suomeksi, niin sitten tulokset ei ollut ihan täydellisiä. Huomattu myös, pitää olla current channelilla, nimittäin monet asiakkaat alkoi itkemään, että meillä ei ole tätä. No, se oli siksi, että siellä ollaan monthly channelilla. Sinne se tulee parin viikon päästä, muistaakseni mitä Mikkis tänään uskalsi sanoa, että heti kun monthly channel päivittyy, niin sitten se suomen kielen tuki tulee sinne, mutta tämä on viimeistään hyvä tilanne siirtää kaikki Copilot-ihmiset current channelille, jos jonkin takia ei ollut jo. Muutenkin kun Copilot kehittyy niin hirveätä vauhtia, niin se, että siirtää sinne current channelille on aika oikea vaihtoehto mun mielestä. Ja se current channel on kuitenkin sen verran luotettava, että kun joku sanoo, että ei voi millään siirtää sinne, kaikki lisäosat menee rikki. Nykyään ei ole ehkä ihan niin, se ei ole kuitenkaan mikään beta-channeli. Siellä on aika monta versiota ennen kuin se menee current channeliin. Ja ihan ylipäätänsä ollaan huomattu monissa organisaatioissa, että nyt on se hetki rummuttaa sitä Copilotia niin kuin kunnolla. Et joo, sitä rummutettiin silloin, kun otettiin se käyttöön ja oli pilotit ja kaikki tällaiset, tai pilotti rullaa ehkä vieläkin joissain firmoissa, niin silloin sitä rummutettiin, mutta nyt on mahdollisuus niin kuin tuoda se uudestaan kaikille, koska 70% käyttäjistä varmaan on kokeillut sitä 2 kertaa, vähän epäonnistunut ja sitten en mä kokeile sitä uudestaan, kun se ei toimi. Niin nyt on hyvä mahdollisuus saada se uudestaan innostettua kaikki sinne. Et esimerkiksi Birdissä pelaa oikein hyvin ja se onkin itse asiassa mun seuraava pointti. Mä oon henkilökohtaisesti sellainen ihminen, joka ennen Copilotia en käyttänyt Birdia melkein yhtään, koska ei osunut mun työnkuvaa hirveästi. Mutta nytten itse asiassa Birdin Copilotin kanssa ja se on ehkä mun mielestä eniten kehittynein Copilotti niin kuin viimeisen tämän vuoden alusta lähtien. Jos ajattelisi vertaisi siihen tilaan, missä se oli lokakuussa, kun Sulavalla päästiin Copilottiin, niin PowerPoint oli jossain vaiheessa ehkä eniten kehittynyt. Sitten se on jotenkin taantunut. Sanoin, että PowerPoint on tällä hetkellä taas niin kuin jossain joulukuussa, että kuinka huono se on nykyään, mutta Word on kehittynyt aivan huikeata tahtia. Jos te katsotte, avaatte M365 roadmapin ja valkkaatte sieltä sen Copilot-kategorian, niin varmaan 60% niistä kohdistaa Wordille. Ja se on ihan, voin sanoa, että NDR roadmap-eisesti asia on näin. Ja vielä se, että siellä roadmapilla 80% niistä asioista on silleen, että julkaisu tässä kuussa tai jopa ensi kuussa. Eli sinne rullaa koko ajan hirveä määrä ominaisuuksia. Yksi, mikä mä nostin parille asiakkaalle, oli tosi kiva. Nykyään rewrite on katkaistu 2 eri ominaisuuteen. Siellä on tämä auto rewrite, mikä oli se vanha. Eli kun valkkasit tekstiä ja sanot, että kirjoita uudestaan, se kirjoitti 3 versioa, niin sä pystyt sanoa, että no, teepäs tästä enemmän mielikuvituksellinen, mikä oli tosi hyvä, kun draftattiin jotain osakkeennostosopimuksia. Mutta nykyään sinne on tuotu uusi vaihtoehto, eli write a prompt, jolloin voit itse kertoa, että miten sen pitäisi muokata. Huomattavasti käyttökelpoisempi ja esimerkiksi nyt siihen samaan osakkeenostosopimukseen juristi pystyy valkata tietyn klausuulin ja sanoa, että teipä tästä enemmän niin kuin myyjälle suosiva tai enemmän ostajamyönteinen. Ja se toimii. Pienenä vinkkinä muuten, jos menette nyt katsomaan omaa Wordiin, niin ette varmaan löydä näitä ominaisuuksia, jos käytätte Deskari-versiota. Nämä on melkein kaikki pelkästään browser-versiossa vielä. Se browser-versio on pari viikkoa edellä koko ajan. Et ne uudet ominaisuudet tulee aina eka selaimeen ja sitten vasta vähän myöhemmin sinne Deskarille. Yksi hyvä esimerkki sellaisesta ominaisuudesta on tuo file-browseri.
siitä saakka, kun Copilot julkaistiin, niin joku on aina valittanut mulle, että tämä on ihan kiva, mutta kun mä haluan referoida jonkun tiedoston, niin se ei löydä sitä. Vaikka mä kuinka kirjoitan sen nimen siihen aivan täysin oikein, niin se ei löydä sitä. No nyt siinä on nappula, josta sä voit avata sen saman ihanan OneDrive SharePoint tiedostovalitsimen, missä voit mennä ihan mihin vaan SharePoint-sivuun tai kansioon ja hakea sieltä sen tiedoston. Aivan niin kuin mahtava. Ja sitten ehkä ylipäätään se, itse asiassa mä en ole laittanut sitä edes tähän slaidille, mutta tiedän monta firmaa, kenelle tulee olla erittäin suuri asia se, että Word tulee ihan pian kirjoittamaan dokumentteja myös PDF-tiedostojen pohjalta ja Excel-tiedostojen pohjalta. Eli sä voit vihdoinkin, kun sä kirjoitat jotain pitkää raporttia, niin sä voit pyytää, että kirjoitatpa kappale tämän Excelin pohjalta, että kerro ne luvut, mitä siellä Excelissä on. Ja yksi asia, mikä ollaan huomattu tosi kovassa testauksessa, on se, että toi parempi kyky löytää asioita. Se nykyään on tosi hyvä etsimään jopa pitkistä dokumenteista asioita. Tosi pitkään Wordin Copilotin kanssa esimerkiksi tapeltiin siinä, että jos se on yli 10 sivua, niin sit ei enää kauheasti toimi. Mutta yhdellä asiakkaalla pyöritellään 300-400 sivun dokumentteja ja se löytää sieltä aika tehokkaasti asioita. Eli iteratiivista kehitystä on tapahtunut siitä, jota on kerrottu mihinkään. Ja viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä tämä pikkuasia, eli nyt kun menet jakamaan tiedoston, niin siellä on insert file summary with Copilot ja sitten heti kun jonkun sähköpostiin kilahtaa, että sinulla on jaettu tiedosto, niin on sellainen kauhea AI wall of text siinä edessä, mikä selittää, että in this file of XXX tässä on nämä ja nämä asiat. Eli voidaan antaa vähän enemmän kontekstia sille toiselle henkilölle, että mitä sille just jaettiin. Tämä on tämä on sellainen asia, joka suurin allekirjoittanut on huomannut, että aina kun mä sanon, että jokin asia toimii tai ei toimi, niin mun pitää kirjoittaa päivä siihen perään, että milloin se on testattu, koska se saattaa aina muuttua. Eli Outlookiin on, niin kuin mainittiin, on tullut nyt sellainen chatti. Se löytyy sieltä esimerkiksi verkkoversio oikeasta ylälaidasta, niin profiilikuvan vierestä löytyy sellainen Copilot-nappula, ei ole yhtään sellaisissa paikoissa, kun se on muissa sovelluksissa, koska ei tietenkään, niin sen saa auki ja sieltä löytyy chatti, jolta voi kysellä esimerkiksi, löydä mulle uusimmat sähköpostit, jotka liittyy tähän aiheeseen. Tai anna mulle yhteenveto viimeisen viikon ajalta kaikista sähköposteista, missä mut on mainittu. Tämä ei toimi vielä suomeksi. Älkää kysykö muuta miksi. Tämä muutenkin, tämän olisi pitänyt tulla jo aikoja sitten ulos. Kun pari kuukautta sitten meille ainakin Sulavan Buildiin ilmestyi päiväksi tämä. Ja me oltiin silleen, wow, tämä on ihan cool. Ja seuraavana päivänä se oli kadonnut ja me ajateltiin, että joku varmaan sai potkut. Mutta tämä kehittyy kuulemma siihen suuntaan, että tämä on se, minkä kanssa pelataan niin kuin kalenteritettistä. Eli sä pystyt kysyä täältä, että hei, varaa ensi viikolle mulle ja mun tälle työkaverille puolen tunnin slotti, missä puhutaan tästä asiasta. Sitten sä vaan kysyy, että hei, teillä olisi tässä vapaata, varataanko siihen? Kliks. Ja. Mikä on se, mitä mä tiedän, että tosi moni on halunnut siltä Outlookilta, koska se on niin kuin, se kalenteritetriksen pelaaminen 5 eri tyypillä niin on tosi kiva. Mutta tosiaan ei vielä suomeksi. En tiedä miksi. Ei se tee taustalla mitään erilaista. Mutta toivottavasti sekin päivittyy tuossa pian. Onko kukaan teistä kokeillut vielä streaming Copilotia? Ei. Arttu, hyvä. Tämä on itse asiassa sellainen, mikä meni tosi under the radar tosi pitkään, koska siitä kerrottiin samaan aikaan, kun kerrottiin, että suomen kielen tuki tulee. Sanottiin, että OneDriveen ja Streamiin tulee Copilotit, ja sitten siitä ei puhuttu enää sanakaan niin kuin sen helmikuisen jälkeen. Esitys ei näy. Okei, tehdään tällainen reshare. Mulla vielä näkyy, sanoo joku se. Se on yhdellä osallistujalla lakkaus näkymästä ja muulla kanssa. Ja Mä uudelleen jaoin. Tuliko näkyviin? ei vielä.
Mitä Nyt olisikaan? toivottavasti tallenteella näkyy. Mitä olisikaan Teams ilman jako-ongelmia? Niinpä. Katsotaan, jos mä teen tällä oikein vanhanaikaisesti, että mä teen ruutujaon. Nyt näkyy. Katja meni peräsin. Laadun varmistus. Nyt näkyy. Joo. Yes. Streamin Copilotti, kukaan ei periaatteessa huomannut, että se julkaistiin, tai sitten kerrottiin ja sitten sanottiin, että no se tulee joskus maalis-huhtikuu, ja se tuli huhtikuun viimeinen päivä. Mutta tämä on periaatteessa Under the Hood, tämä on Teamsin Copilotti. Eli se sama, mikä on Teamsin miiteissä, toimii nyt kans streamissä. Siinä on eri väri, ja ne käyttää PowerPointin Copilottia. Mutta se idea on siinä, että se perustuu siihen samaan transkriptiin. Mutta koska se on stream, niin se video voi oikeasti olla ihan mitä vaan. Sen ei tarvitse olla joku Teamsin kokousta ollen. Toki se on varmaan yleisiä asia, mitä sieltä löydetään. Mutta ihan minkä vaan videon kohdalla, menette sinne, klikkaatte Generate Transcript, palkkaatte millä kielellä, se tekee transkriptia ja sen jälkeen pystytte kyselemään videosta ihan mitä vaan Copilotilla. Ja tämä on, koska mä tiedän kuinka paljon organisaatioilla on vanhaa tavaraa siellä striimissä, sieltä löytyy kaikki kuukausipalaverit ja kaikki koulutussessiot ja kaikki tällaiset, niin nyt on hyvä hetki käydä laittamassa sieltä transkriptit tulemaan kaikista, koska se auttaa siihen löydettävyyteen. Copilotin kanssa pystytte käymään ne nopeasti läpi. Ja sitten se on samalla se on saavutettavuusjuttu. Ihan, että kyllähän se on hyvä, että kaikista on transkriptit. Onko Viskalla tai kellään muulla huoneessa tietoa, että löytyykö rajapintaa, pystyykö vaikka PowerSendillä käskyttämään? Mä just aloin miettimään tätä. Kaikki videot läpi ja teen niistä transkriptit. Erittäin hyvä kysymys. Toivottavasti on, koska sitten mä oon halunnut nähdä sen julkisen organisaation, kenellä on 30 000 videoa tuolla ja pitäisi käydä ne kaikki klikkailemassa. Mutta PowerPoint desktop. älä sano sanalla RPA. Mutta se on itse asiassa sitten yllättävän hyvä. Se tekee vähän, sanoisin, että se on samalla tavalla kuin Teamsin Copilot toimii aika hyvin. Ja se antaa suoraan timestampit, että mihin hypätä videossa, että tuossa puhuttiin tuosta asiasta, että sitten kun on 7 tunnin tallenne, niin se on itse asiassa ihan kätsy. Mutta tämä on nyt 100% rullautunut, että se pitäisi näkyä kaikilla siellä omassa välilehdessään tai siinä palkissa striimissä. Edellyttääkö tämä, että erikseen käy painamassa vielä siellä striimissä, että ruuksukamulla on tästä ne transkriptit? Jos on Teams-palaveri, missä olisi tehty transkripti, niin sitten ei tarvitse, koska se sama transkripti siirtyy striimiin. Myös muuten korjaa sen, itse asiassa, tiedä ollaanko me mainittu tästä, mutta tämä striimi on tapa korjata teidän miitit, jos te olette laittanut transkriptin väärälle kielelle. Te pystytte korjaamaan sen täällä striimissä, nimittäin te löydätte sen transkriptin täältä, painatte vaan, että delete transcript, kun se oli väärällä kielellä ja sitten generoitte uuden oikealla kielellä. Niin sen jälkeen Teamsin Copilottikin osaa vastailla siitä miitistä oikein. Pystytkö se jotenkin estämään videosta, että siitä ei saa tehtyä transkriptiä, jos vaikka ollaan jossain kohtuullisen sensitiivisessä liiketoiminnassa, jossa tietyt videot on rajattu transcribin ulkopuolelle ylipäänsä, niin tämä tietysti tekee sitä varsin hassua, kun riippumatta siitä, kun transcribe siinä palaverissa täällä vai ei, niin sitten se voi kuitenkin sen, jos saa sen nauhoitteen ladattua, niin voidaan se itse striimiin ja sitten transcribissa. Siitä oli vastikään siitä, että semmoinen tulee, että saat transkriptin estettyä, että tämä saa ladattua ulos. Mulla on transkriptin. Niin downloadissa. Tämä on lisäkäyttä, mutta totta, että sitä on transcribe on niin kuin permission tulee taas. niin, mutta se on palveluja. Joo. Oi kuule, mä oon tuosta litteroinnista päässyt käymään, varsinkin julkisella sektorilla harvinaisen kivoja keskusteluja siitä, että jos me painetaan sen transcribe-nappula päälle, niin onko se joku julkinen tieto, mikä sitten joku voi tietopyynnöllä hakea, että pitäisi saada jokaisen meeting transkriptit itselleen. Ei lähdetä niihin keskusteluihin, en ole juristi. Ja sitten mun pitää ottamataan, että mä saan mun
Klikkeri taas. Oi, hyvä. Noi oli kaikki asioita, mitkä on nyt tullut, eli pitäisi olla saatavilla, mutta sieltä on tulossa myös kasa. Tietty, kun nyt sanottiin, että ei ole M365-kompassa mitään, niin ne tulee olemaan buildissä. Eli aina sanotaan, että kohta on tulossa jotain hienoa ja suurta, mutta buildi on tänä vuonna. Olisi ollut ehkä fiksua laittaa jotain sinne M365-komppaan, koska tuo buildi tulee olemaan aika täynnä. Eli jos Igniteissa puhuttiin siitä, että Book of Newsissa oli sana Copilot joku 230 kertaa, niin nyt on varmaan 500 kertaa. Eli siellä tulee aika huikea määrä kaikkea, mutta jos muuten katsotte M365 roadmapia, siellä on just tänään tarkistin 68 itemia Copilotille in development, ja niistä varmaan 80% just on niin tämä ensi kuussa. Mutta siellä on sellaisia suuria asioita, että esimerkiksi Copilot-chattiin pystytte referoimaan lokaaleja tiedostoja, eli jos teillä on desktopilla faili, te voitte vaan käydä klikkaamassa sen tai draggaamassa sen siihen ikkunaan, ja sen jälkeen se uploadautuu sinne, ettei sun tarvinnut ekaksi heittää sitä SharePointia tai OneDrivea, sitten sä pyörittelet peukaloita 10 minuuttia, kun sä odotat, että se alkaa löytää sen, ja sitten alat kyselemään siitä jotain. Toki sen suuremman edun sä saat sillä, että sä viet sen sinne pilveen. Niin oikeasti kun on pakko aina laittaa tämä point tähän, että suurin etu on kuitenkin, että siirryt pilveen, koska muuten joku julkisen puolen organisaatio ilmestyy, että verkkolevyt on vieläkin paras asia. Mutta jos sulla on esimerkiksi sä downloadat jonkun yhden tiedoston, niin sitten nopeasti haluat kysyä siitä pari kysymystä Copilotilla, niin sitten sä voit heittää sen siihen ja lähteä kyselemään. Tähän myös auttaa se, että Copilot, se niin web-puoli, eli OnePage Enterprise, siellä on file upload-ominaisuus nykyään. Voit uploadata failin esimerkiksi Excelin tai PDF tai Word-tiedoston tai mitä vaan ja lähteä kyselemään sen pohjalta, ja se groundautuu siihen keskusteluun. Älkää nyt ottako mun sanaa siitä, että se löytyisi sieltä, koska se oli siellä viime viikolla. Sitten edellisenä viikkona se ei ollut, ja sitä edeltävänä viikkona se oli siellä. Eli se vähän katoilee silleen koko ajan. Onko se parillisena vai parittomina? Se on hyvä kysymys. Kerran se on jopa ollut sillä, että mä olen maanantaina ollut vetämässä koulutusta, ja sitten maanantaina se on ollut siellä. Tiistaina ei ole ollut, mutta sitten keskiviikkona taas se on ollut siellä. Entistä paremmin ymmärrän sen, että monilla teknologia-ihmisillä on huoneessa niitä tähtikarttoja niin kuin sivustuselementtejä. Joo, ja tämä on myös se, mikä on opettanut mulle sen, että aina kun mä vedän mitään workshopia, missä mä puhun Copilot chatista, niin mulla on kaikista screenshotit niin varmuuden vuoksi. Joku ominaisuus ei taas olekaan siellä. Mutta Word kehittyy vieläkin ehkä eniten. Mä sanoisin, että siitä, niin kuin mä aikaisemmin mainitsin, roadmapista varmaan 70-80% on Wordia, mikä on niin kuin tosi lupaavaa silleen, että se kehittyy oikeasti hyvä työkalu. Mä oon nähnyt paljon organisaatioita, missä se Word on niin kuin täysin ykköstyökoneelle. Et esimerkiksi pystyy vihdoinkin hakemaan organisaation sisältä dataa ihan samalla tavalla kuin Copilot Chat. Ylipäätänsä musta tuntuu, että se keskittäinen niin Copilot Chatin rooli alkaa pienentymään, koska se sama graph grounding tuodaan jokaisen sovelluksen omaan siihen chattiin myös. Niin sellaisen yhden central sovelluksen tärkeys ehkä vähän lähtee tippumaan. Teamsin Copilot lukee myös chattia. Se on sellainen asia, mistä on puhuttu tosi pitkään, tai se on ollut roadmapilla tosi pitkään. Nyt se kohta ihan alkaa rullautumaan varmaan tässä kuussa. Eli sitten kun sä otat yhteenvedon Teams-palaverista, niin se myös ottaa mukaan siihen sen, että mitä siellä chatissa ollaan puhuttu, koska saattaa olla, että siellä on ollut joku toinen melkein yhtä tärkeä keskustelu samaan aikaan. Tai sitten siellä on vaan heitetty kuulta ja vitsejä koko ajan, ja sitten ne ottaa sen mukaan siihen yhteenvetoon, mikä ei ole ehkä niin tärkeää. Forms Copilot. Kuinka moni on muuten kokeillut Formsin Copilotia? Aika hyvä otanta. 2 kädellä jopa. Niin, koska se on niin helvetin hyvä. Jep. No, Siis kukaan, joka on nähnyt, miten Copilotilla saadaan Forbes-lomake tehtyä, vaikka joku rekisteröitymis-, ilmoittautumislomake, missä kysytään nimet ja sähköpostiosoitteet, puhelinnumerot, ruoka-aineallergiat ja kaikki muut mahdolliset asiat, niin
niin ei sen jälkeen halua enää manuaalisesti tehdä lomakkeita. Siinä puuttuu se tärkeämpi ominaisuus, että se vastaisi. No se jää puuttumaan. Mutta jotain pitää roadmapille jälkeen. Jep, niin nyt tähän uutena ominaisuutena sinne on tulossa se, mitä tosi monet on pyytänyt, että sä voit referoida sillekin myös tiedostoja. Opetussektorilla harvinaisen monet on kysynyt, että hei, mulla on tässä tämä mun koulutustekki, missä on kaikki nämä tavarat. Voisiko tämän niin kuin antaa tuota Corpsin Copilotille ja sanoa, että teet 10 kysymystä tämän pohjalta. Tulee olemaan aika kätevä. Muistaakseni tämä oli joku kesäkuu, pitäisi tulla previewhun ainakin. Eli ei kauhean pitkään tarvitse enää odottaa, mutta ylipäätänsä tällaisia pieniä, sanoisin quality of life updateja tulee ihan koko ajan, niitä tulee ovista ja ikkunoista. Että kyllä siellä selvästi joku on ollut koodaamassakin siellä Mikkiksellä. Ja muistan silloin Summitissa jotkut sanoivat, että olisiko ollut Loopin esimerkiksi 40% työvoimasta oli siirretty Copilotin kehittämiseen. Loopin Copilotin kehittämiseen koko tuoteryhmästä. Huikea määrä koodareita. Ja veikkaan, että muissa sovelluksissa ollaan about samassa. Yksi asia, mitä sieltä roadmapilta, mutta julkiseltakaan ei löydy tällä hetkellä, on PowerPoint. Kävin muutaman keskustelun PowerPointin product groupin kanssa silloin Redditissä ja he kyllä vähän silleen, että no me tiedetään, että on aika käsi tällä hetkellä. Me yritetään tosi kovin, mutta ymmärtäkää, heille pitää antaa vähän niin kuin anteeksi, kun hekin ymmärtää, että se on muuten tosi vaikeaa saada tuollainen tekstipohjainen tekoäly tekee PowerPointia. Se on tosi vaikeaa. Ihan niin kuin hekin niin kuin tappelee sen kanssa, että kuinka vaikeaa se on. Tässä Excel. Niin. Oi, Excel on aivan toinen, missä on muuten sama asia, kun sieltä ne nosti tosi nopeasti, että katsokaa tätä niin kuin vuosi niin kuin raportointia esimerkiksi Exceliä. Tämä ei ole se data, millä GPT-4 on koulutettu. Se on koulutettu kirjoilla. Se ei osaa lukea tätä Exceliä. Sen takia, se on esimerkiksi se syy, minkä takia se toimii tällä hetkellä vaan niissä Excelin niin kuin omien taulukkojen sisällä, koska se on ainut formaatti, minkä ne pystyy helposti selittämään sille tekoälylle, ilman että sen pitäisi ymmärtää kuvia ja kaikkea tällaista. Se on tosi vaikeaa, mutta sen pitäisi tulla paremmaksi. Ja Excel kehittyy, sen mä voin kertoa teille. Että kyllä sielläkin tehdään töitä, mutta se on tosi vaikeaa. Word on näistä helpoin, koska se on oikeasti tekstiä. Mutta ehkä silleen mä sanoisin, että katseen kohti buildia, siellä tulee ihan huikea määrä. Sen mä uskallan sanoa, että sellainen asia, mitä tosi monet on tuolta OpenAI-maailmasta halunnut GPT, ne tulee kyllä M365 jollain aikavälillä, en osaa sanoa aikaväliä, mutta joskus ne tulee. Ja tulee olemaan esimerkiksi juristiasiakkaani ovat harvinaisen innoissaan siitä, että voivat saada oman GPT, jolle syöttävät kauhean kasan jotain sisäisiä ohjeita, että miten tällaisia sopimuksia pitäisi kirjoittaa ja sitten voi suoraan kysellä sitten. Sama kuin ChatGPT plussassa on ne GPT. Eli basically sä voit kouluttaa sen tekoälyn periaatteessa sitten sillä, että syötät sille vaikka PDF ja tuollaista, ja se tekee rägiä siellä taustalla niiden pohjalta suoraan. Tulee olemaan aika iso juttu. En sanonut on the record, että ne tulee buildissä. Kukaan ei kerro. Hei, miksi siellä on sales-osoite? Se piti olla mun osoite. Älkää ostako mitään. Tää oli, mä en tiedä kuinka paljon mä sain venytettyä tätä, mutta siellä on varmaan jotain aikaa. Noin puoli tuntia. Se on siis parempi kuin 12 minuuttia. Se on paljon parempi. Hei, ennen kuin lähdetään tuonne tauolle ja katsomaan, mitä herkkuja minä sinne viritin, niin tehdään semmoinen tosi nopea käden nostatus, että kun alussa puhuin niistä 3 ryhmästä, että kokeile Copilottia tai osaan jo ja haluan puhua siitä, että no mitä sillä oikeasti kannattaa tehdä ja mitä ei kannata tehdä, vai Copilot Studio. Eli kokeilu, käyttötapauksen Copilot Studio. Niin nostakaa kättä, että mikä tuntuisi ensisijaiselta omalta ryhmältä.
ykkösryhmä kokeilu. 1. Kakkosryhmä käyttötapaukset. Useampi. Copilot Studio. Useampi. Yes. Eli tehdään varmaan niin, että yhdistetään ykkös- ja kakkosryhmä. Joo. Eli kokeilemaan ja käyttötapauksista puhumaan osaporukasta. Ja minä ja Miska ollaan siinä. Jep. Ja herra Kotola nappaa Copilot Studio-ryhmän. Oliko sulla Miska luokka? Ei ole väliä. Ei ole väliä. Joo. Eli jäädään me tähän sitten ne käyttötapaus- ja kokeiluihmiset. Ja Jari, luokka 5. Eli tuo 5. luokka tuossa. Mutta tehdään niin, että otetaan nyt tähän väliin semmoinen niin kuin rento syömäilytauko. Mitäs kello nyt on? 20 vaille? Niin. Joo. Niin, ruvetaanko vaikka tasan maissa valumaan sitten takaisin näihin paikkoihin? Yes, ja kiitetään varmaan linjoilla olleita. Ja kiitos linjoilla olijoille.